Myös vaatimusta huumausainetestistä, niin oma oikeusturvani takia ja pyyhkiäkseni tällaiset mahdolliset epäilyt olen tänään käynyt huumausainetestissä, jonka tulos tulee noin viikon kuluessa. These videos are private and filmed in a private space. I resent that these became known to the public. I spent a night with my friends. We just parted, also in a boisterous way.